Moro, miten menee? Tänään me käydään läpi sellaisia ällöttäviä arkiasioita, mitä ihmiset tekee julkisella paikalla. On siis lähes kaikki ihan itsestäänselvyyksiä, ettei näitä kuuluisi tehdä. Tai niistä luulis. Koitetaan me ainakin minimoida nämä. Kurruttelu. Kyllä te tiedätte. Tää ei oo nättiä. Tää kuulostaa ihan siltä, kun sulla olisi joku kurkkusyöpä, joka voi vielä kaiken lisäksi tarttua. Kyllä. Purkka pöydän tai tuoli alla. Älkää oikeesti tehkö tätä, koska se on aika ikävää, kun sä laitat käen sinne penki alle tai pöydän alle ja sit sä tunnet, että siellä on joku, mikä sinne ehkä kuulus. Ja parhaimmillaanhan se tilanne on silloin, kun sä rupeat vähän rapsuttelee, kun sun sä epähuomiossa vaikka tunnilla tai luennolla tai missä vaan tajuut, että siellä on joku ylimäärä, niin sä rupeat rapsuttaa sitä ja sit sä kurkkaat sinne alle ja oot silleen... Perhänä se oli purkka. Vedä vessa. Tää on niin kuin hyvin itsestäänselvyyksien sarjassa, mutta silti joskus kun menee julkiseen vessaan, niin yllätyksiä löytyy. Hiusten syöminen. Ala-asteella näki jonkun verran, kun pitkätukkaiset tytöt tai pitkätukkaiset pojat imi sellaista kuollutta hiusplänttiä tuolta sivusta. Ja... Mut siis onhan se varmaan hyvää, tai no... Niin. Nenän kaivaminen. On se tääkin tapa olla tietysti kullankaivaja. Ja vielä kaikkein omistautuneimmathan syö sit sen räänettä. Nam! Samaan sarjaan kuuluu tää nenän tukkiminen ja niistäminen. Tää on tällainen duunari niistäminen. Älä pure kynttä tai sen kynnen vieressä olevaa sitä ihoa. Kynsien pureminen näyttää vähän tyhmältä. Mut sit kun sä rupet nakertaa sitä ihoa siinä vieressä, niin se, ja sit syömään vielä sitä ihoa, niin se on jo vähän niinku... Se on jo vähän niinku vaan outoa, et... Kannibaali vietti vissiin rupee heräilemään tuolla jossain. Seuraava liittyy uimahalleihin. Tiedättekö te mitä mä oon sanomassa? Älkää laittako laastaria, kun ootte menossa uimahalliin, koska oikeesti sä uit siellä. Loppujen lopuksi se irtoo kumminkin, se laastari. Sit kun joku viaton kanssapulikon ja ui siellä tälleen, sit sieltä uiskentelee sellainen laastari, mistä sä et oikein tiedät mikä se on. Onko se kuppa? Kenties. Älä laita laastaria. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kerro, mitä sä tykkäsit tästä videosta, tykkäsit. Ja kertokaa toki kommenteissa, mitä te teette julkisella paikalla tai miksei nyt kotonakin jotain ällöttäviä juttuja. Ja katsotaan, miten hulluja te ootte. Erittäin hygienistä päivän jatkoa kaikille ja se olisi moro! Tää on sulle, kun sä jaksoit katsoa tänne asti. Yes,